urheiluautolla Joketukki Liiat ja sitten numerosta 6 Iloranta, Pohjois-Suomen urheiluautolla Timo Perä Fiat ja numerosta 9 Tuomas Pekka-Vammalan urheiluautolla Fiat Raadessa 50 nämä nousijat. Jokuhan kirjoitti netissä, että Kauhajokiset vievät 3 parasta sijoitusta. No nythän siihen on mahdollisuus 3 Kauhajokista siellä rinnakkain. Jani Lehtola, Juha Perällä, Pasi Välimäki. Löytyykö tästä kolmikosta tuo mestari vai ovatko he 1, 2, 3 siellä? Se nähdään hetken päästä. Lähtee finaali on tosiasia ja sieltä lähtee Pekka hienosti, mutta sitten mies vetää 2 pesään ja sitten hyytyy Pekka. Pitkään puuta niin siinä vaiheessa sitten auto sanoi, että kiitti mulle riittää sitä, että siellä on 103 Niko Simonen ykköspaikalla. Onko Pieksämäelle menossa mestaruus nuorten luokassa? Ei ole. 112 Pasi Välimäki, Kauhajoen urheiluautolla Kaivuun Välimäki, Fiat Laajava kaveri kuittaa siitä, ottaa ykköspaikan, menee Nikosta ohi, samasta reiästä menee Tuomas Teppa myöskin kakkospaikalle. Simonen on 3. menossa sitten 102. Kalle Iloranta finaalituottaja on hienosti siellä 5. Siellä yrittää Simonen ohitusta. Simonen härnää oikein. Viimeisen päälle laskee 2. Pikkusen ulos menee sieltä 109 Tuomas Teppa, mutta Simonen sivaltaa. Simonen iskee sieltä 2. Viimeinen kierros on alkamassa. Pääseekö Simonen nousemaan kenties vielä 127 Pasi Välimäen ohi? Simonen todella hienosti otti tuon kuitin tuossa, mutta sitten kuittaa pääsuoralle. Taas 1-1, eli 3, ja sitten siellä Simonen hyppii, kun Aro jänis tuolla keskialueella, mutta pystyy pitämään auton kuitenkin linjassa siellä. Tyrät rystyy, kun kaveri pomppii tuossa pikkusen tuossa penkkojen välissä, mutta pysyy kuitenkin tuossa ajouralla. Näin tuli ja Suomen mestaruus on menossa. Pasi Välimäelle, 109 erittäin hienon ajon myötä Tuomas Teppa siinä 2. ja sitten 3. Niko Simonen. 3 parasta otetaan sieltä kunniakierrokselle ja nyt saa taputtaa, nyt saa aplodeerata, eli 3 parasta ajavat tuon kunniakierroksen ja sen jälkeen sitten menevät sutitettavaksi tuonne keräilyalueelle ja me saamme sieltä sitten arvoisasta leikin A-finaaliin, eli 3 parasta siellä kunniakierroksella erittäin hienosti Pasi Välimäki nappaa siitä ykköspaikan Tuomas Teppa, joka oli 2. tuolla B-finaalissa, nousi sieltä A-finaaliin.